Yleensä suurin ongelma tässä maassa on se, että ei tiedetä, minkä takia elää ja minkä takia tekee työtä, minkä takia menee kouluun. Että tämmöinen tavoite elämässä on niin kuin yhteiskunta kokonaisuudessakin oikeastaan samassa tilanteessa. Esimerkiksi nuoret ajattelee, että minkä takia mun täytyy niin paljon yrittää sitten. Ennen ajatellen, että täytyy saada yliopistollinen koulutus, se täytyy päästä, ja toki on yliopistoon, mutta se on vähentymässä koko ajan. Tietysti siellä on vielä niitä, jotka menee sinne, mutta suurin osa ajattelee, että mitä helpompi, sen parempi.